Sunnuntai ja taas villaroimassa. Tää on vaan niin siistiä homma. Viime viikolla tuli 52 kilometriä villaroitua. Ne on työmatkoja kaikki. Myin ton toisen auton pois ja nyt täytyy kulkea villarilla töissä. Työmatka ja onneksi kun 6,5 kilsaa ja se menee nopeasti. Kesärenkaat vaihdon pyörään. Nyt on alla tosiaan nämä kesärenkaat, nämä on vähän kapeammat ja nappulat on aika kuluneet, alkaa olemaan vähän tuosta keskeltä, että eiköhän näillä tämän kesän vielä toivottavasti ajella. Sitten täytyy kyllä pistää vaihtoon. Eilen, kun viime viikolla oli aika hyvät sulat baanat töihin pyörällä, niin se on sen verran raskasta noilla piikkipyörillä, että vaihdon noin niin sanotut kesärenkaat vanteille ja nyt on aika paljon kevyempää polkea. Mä tulin tänne Myllymäen päälle ottaa vähän aurinkoa. Täällä on ihan hyvät näkymät tonne Hämeenlinnan kaupungille. Harmi kun tässä ei ole zoomia, ei pääse oikein zoomaa. Täällä on ihan, näkyy koko toi Hämeenlinnan keskusta. Nyt mä jatkan taas matkaani. Tässä on Hämeenlinnan tori. Tuolla on kirkko. Kesäisin täällä nyt on jotain tapahtumia aina silloin täällä. Ei ole mitään kauheita pulinoita, mutta jotain pientä aina. Siinä on Hämeenlinnan, sanoisinko legendaarinen rantakasino. Tuolla on monet oluet juotu nuorena poikana. Näin vanhemmiten aika harvoin tulee käytyä enää siellä.
muistaakseni se aukeaa jo parin viikon päästä. Se oli aina sellainen legendaarinen paikka, mikä yleensä mentiin vappunaattona ja muutama olut ja siitä sitten jatkettiin kaupungille. Oi, siellä on hyviä muistoja tosta paikasta. Siinä on Hämeenlinnan uusin kauppakeskus. Kuulostaa. Tuolta löytyy Ahveniston olympiapuisto. Nyt me ei mennä sinne. Tehdään siitä nopea erillinen video tässä keväällä. Eli kattokaahan näitä videoita, pysykää kanavalla. Se tulee jossain vaiheessa. Se oli sellaista kaupunkipyöräilyä tällä videolla. Tykkäsitkö videosta ja täytyisikö näitä videoita tehdä enempi? Laita kommenttikenttään kommenttia. Nyt meikäläinen lähtee kotia ja syömään. Meinaa pikkasen olla nälkä. Ja eikö me tässä taas nähdä ensi viikolla. Se on hei hei! Ja vielä sen verran muistithan tilata kanava. Paina sitä tilanappia. Hei, haloo. Onko se ketä? Tilaa kanava. Hei.